Previously on Bisoni Mafia World. Meidän pitää ruveta tekemään viihdettä. Tehdään sketsisarja. Viihdetäät. Kaikki kaverit jo. Mä nukysin jossain töissä. Kyselin muuten itsellenikin duunia. Meidän sä nyt voi mennä töihin. Mehän ruvetaan kuvaamaan sitä sketsisarjaa kahdesta. Massikittari. Pistetään firma pystyyn ja opetellaan lennossa, että miten semmoista hoidetaan. Pitää perustaa oppisen huomiseksi ja sponssimyynti kuumaksi, että saadaan massia ja päästään kuvaan. No ei se. Kato, mulla on jo idea siitä oppisesta. Mut se Mirkku, niin se täytyy saada niinku nyt. Lähetään kuule saman tien baari juhliin firma synttäreitä. Ootko messissä? Awesome! Millaisen oppisen Janne aikoo rakentaa? Se paljastuu nyt. Mutta missä on Kaitsu? Jäikö hän baarireissulle? Tuolta hän saapuu. Mikä on syy? Kato, täällähän saat. Morjesta. Mitäs toimari? Jaha, sit sitäkö saavutaan toimistolle vasta niinku puolen päivän aikaa? Hei, mitä? No älä nyt rupee. Kello on tyyli 12. No ei se kello tässä haittaa. Mut jätkä ei oo näkynyt sen lauantaisen baarireissun jälkeen. Nyt on jo torstai. Mä joutun rakentamaan tätä firmaa ihan yksin. No kuule, mäkin oon vitsi tehnyt ihan hikihatussa firmaa eteen hommia, kun oon etsinyt niitä ridiculous good looking womaneita. Missä mukaan? Hei, mä olin siellä baarissa sun messissä, eikä siellä takkulla ollut yhtä ridiculous womania. No eihän siellä baarissa ollutkaan kuin peruspirkkoja, mutta en mä luovuttanut niin helposti, kun me oikeesti tarvitaan se ridiculous good looking woman. Mä lähdin jatkoille siitä. Sit mä törmäsin kahteen ridiculous good looking womanin Viremo grillijonossa. No mitäs sit? No ne oli vitsi niin hyvän näköisiä, että en ois edes muuten uskaltanut lähteä puhuun, mut firman puolesta ajattelin, että meidän puhuu, ja ne oli jollain semmosen risteilyjutuun täällä. Ja sitten mä pestauduin niitten messipojaksi. No hei, onks meillä nyt mimmit siihen sarja? Ei. No, miksi sä et sit niinku tullut pois sieltä ja nopeampaa päkkiä? No, kuka hullu lähtee semmoselta risteilyltä pois, kun pääsi rouhimaan kahta? Miten voi olla, että tommosen jälkeen niin ne ei lähtenyt sarjaan messiin? Toinen työskentelee Roomassa puolet vuodesta ja toinen Pariisista. Kato mitä ne antoi. Tää on Roomas kuulema uusinta muoti ja tää on Pariisi. Hattujuttuja. Meissä on vähän niinku tämmönen fashion lord nowadays. Etkä on vähän niinku fashion gay lord noissa kuteissa. Mut hei, ei täällä nyt hirveen kaksisesti kyllä mene. Miten niin ei mene? It's looking pretty damn good. Ja sitä paitsi firmaan pystyssä ja pelaa vaikka mitään uutta sponssikamaa täällä. Joo, mä kato soittelin niitä sponsseja alkuviikosta. But it's not looking good. No vielä hankalampi on kuullut saamaan niinku saada lautasponssi. Mut ei haittaa, mä keksin ratkaisu. Mä soitin Samille, se lupautu tulla näyttelee ilmaiseksi meidän sarja. Mieti, voidaan kuvata sitä vähän niinku seinää vasten, ja sit se tekee jotain hassuja naamoja, niinku nää. Ja avaruus oli jo. Tää ainakin niin kaikki luulee. Ne on niin kaukaa, että kukaan ikinä on nähnyt ne ilo. Kuka ymmärtää mun kieltä? Ei kukaan. Simo, sä oot varmaankin se Lissu sieltä Kiss FM:n chatista. Joo, oon mä. Ja sit sä oot varmaankin se Simo alias 8inch. Joo, se on mä. Ihan pakko sanoa alku, et sä oot aivan tajuttoman hyvän näköinen nettipiuos. No, kiitti vaan. Joo, mulla on pari muutakin kysyä. Oot sä kattonut poliisi-TV:tä? En mä sellasia tykkää katella. Se on hyvä se. Siellä on haus sellainen jätkä, mikä käy naisten kanssa tämmöisellä nettireffeen. Tarjoo pari drinksit ja pistää pillerit isään. Huomaa ne ja laittaa lihoas. Tälle näin pieniksi palasiksi ja syöttää sen rummalle kultakalalle. Hei, toi kuulostaa ihan hirveeltä. Joo, on se aika kamala. Joo, ihan hirveä sä oot tästä puuhaa. Mutta onko se nähnyt tuo uusimman Ilta-Sanomat? Joo, kato, siellä on kuva iPadille, semmonen 170-senttinen kaveri, mustat hiukset, viikset, potto nenä ja arpi oikein silmä alla. En mä sellasia oo nähnyt. Se on hyvä, enkä mäkään.
Kyllä mä halusin ottaa semmosen kiinni, kun se tekis niin paljon, kun se on semmos kansalaisaktivistin verta, ties. Mun suutahan tässä rupee jo kuivaa. Mitäs, jos mä hakisin pari drinksut meille tommosen naiselle tommosen turmioenkeli? Minkä? Sinisen enkeli! Sinisen enkeli, joo, jää pari drinksut. Hei, tervetuloa Viherruudun pariin. Minä olen Pyry Pakkala. Olemme tulleet tänne Kaukolan ääreen seuraamaan, miten ilmastonmuutos on vaikuttanut ulkojääkiekkoilijoiden harrastukseen. Pojat! Miten ilmastonmuutos on vaikuttanut teidän harrastukseen? No, hiki virtaa kuten ennenkin, mutta luistimia joutuu terottamaan joka treenin jälkeen. Päätyy vaan! You are here in my heart, and my heart will go on and on. Jos pillua saa, niin mä lähden mukaan. Jos pillua saa, hei mun estä kukaan. Odota hetki, ostan kondomin, vaikka panisin sua kyllä ilmankin. Se on ihan paska, kräkkii koko ajan, ei sillä mitään tee. Jahas, täällä näyttää olevan tutun näköisiä poikia. Röpönen Pirkkule! Tänään minä en kyllä teiltä mitään tuommoisia rupea ostamaan ollenkaan. No itsehän se Röpönen meille sen lehti-ilmoituksen perässä soitteli. Ihan hyvä vene se on. No aivan hyvinhän minä näen, että se ei ole ollenkaan hyvä vene. Et sä mitään nähnyt, ja meillä on jo sun nimi paperissa. Ei teillä voi minun nimeäni paperissa olla. On, maksan nyt se 1000 euroa. Se on taivahan vale, että minun nimeni on teidän papereissanne. No ei kai kake se paremmin tietää kuin sinä, joka luulet tietäväs, mutta et tiedä kuitenkaan, kun se on kakella se paperi eikä sulla. Niin, mulla on sun nimi paperissa. No näytähän sitä paperia. Tuo ei ole ollenkaan minun nimeni. On. Siinähän lukee Röpönen. Minun nimessäni Ö-kirjan on täysin erilainen. No todista sitten. No minä todistan. Niin kuin näet, se on aivan täysin erilainen. No niinpä näyttää. Mut nyt sulla on Röpönen nimi paperissa. Sä ostit just ton veneen. Ai, en kai. Se on kaupat siinä, kun nimi on paperissa. Mutta tuo venehän on aivan rikki. Ei se mitään meinaa. Sulla on nimi paperissa. Niin sun nimi on paperissa. Niin, et maksa nyt se 1000 euroa. Minä en kyllä teiltä enää ollenkaan mitään käytettyjä vehkeitä rupea ostamaan. Aina minua nenästä vetävät. Tein myös sekasin vaikka niille flirttaa. Heippa! Menisit syömään vääriä pähkinöitä. Vähän turvottaa. Me on Kaitsu Piisoni Mafiasta ja tää on Separate Show. We are going to hit some paintball gun in the innocent people.
Ei mitään isoja filmikryhmiä. Just me and my buddy filmer Rolli. This time we take also Janne, the film man. And now we're going to shoot with the paintball gun. Look, Olli, take this. Wow, it broke. It's pretty hard. Hey, let's take this. That was awesome. Let's take this next. Next, motherfuckers. It was so hard. Yeah, let's take this. Oh. Hey, jämä! Sinä saatana! Vittu, kun mä kaltin! Janne, aja! We are out of the ball. Now we are back in the game. Awesome! Now we are going to downtown of Punkaharju. We out, we quitta, and that's clear. Yeah. Really? Ottakaa se jälkiklappi. Mut kyllähän nyt tommosenkin jakson kuvaaminen jotain maksas. No niinhän se maksais. Oot sä sit saanut yhtään sponssia soitettua? No joo, itseasiassa yksi laatufirma Pomoni lähetti meille lippiksen ja kenki. Sweet, new care. Mä vaan tämmösen skedeillä, että en mä halua näyttää miltään geilärdiltä. Sit saatiin tämmönen pomppukeppi. Ui vitsi, mä oon aina halunnut testata tämmösen. Mistä sitä? Hei! Älä rikkoo! Meidän pitää palauttaa tää ehjänä, tai joudutaan maksaa. Maksaa? Joo. Mikä siihen meidän sponssi se semmonen on? Musta tuntuu, että se on oikein tajunnut, miten kova juttu me ollaan tulevaisuudessa. Aika ihme. Mitäs nää pallot? Onks nääkin joku sponssi? Joo, nää on itseasiassa demo-kappaleita. Näillä voi kävellä veen päällä, mutta ainut huono puoli, että sinne kun menee sisälle, niin sieltä pääsee itse pois. Testasin tiistain. Ai jaa, no toimiksi? No joo, no itseasiassa se otti tuulta, se vetäisi mut vastarannalle. Sitten mä pökräs sinne sisälle, kun happi loppu. Tuli semmonen karvanen kalastaja, joka otti mut ulos ja antoi tekohengitystä. Joo, ei mitään 21 malleen kanssa. No mut maksaaks näistä kukaan nyt meille mitään? Päästäänkö me kuvaa sarjaa? No sehän tässä nyt onkin vähän perseistä, kun ei oo vieläkään massia tehdä niitä jaksoja. No, mut hei mä tiedän mistä firmat saa massia, sen kun käy vaan hakee. Mut oot se kelailu, että näillä saa tehty ihan sikasisti jakso. Puetaan sut semmosen naisten uikkariin, missä lukee Fantasy Life ja laitetaan Elvis Fledaa päälle ja aurinkolla sitten. Sit sä hyppelet tommosella pokostekillä ympäri kylää. Ne vitsi uikkarit persvaassa. It would be awesome! Mafia Stutti Special! Piti vähän elvistellä. Täällähän hipit hypi! Tervetuloa viherruudun pariin. Minä olen Pyry Pakkala. Olemme saapuneet tänne paikalliselle hiihtoladulle seuraamaan, miten ilmastonmuutos on vaikuttanut paikallisiin hiihtäjiin. Anteeksi!
Miten ilmastonmuutos on vaikuttanut teidän harrastukseenne? Ei millään tavalla! Hikivirta ja vituttaa! Hei! Anteeksi! Miten ilmastonmuutos on vaikuttanut teidän harrastukseen? Vitoo, mitä parraa! Naiset ei juo miesten laskuun. Eipä. Urpo munat tippu! Hei, jätkä! Oot aika Urpo! Hei, jätkä, sä oot Urpo jätkä! Ukko käski polttaa lehet ja vaan vittuullakseni poltan ne sen takakontissa. Salam aleikum. Hyvää päivää. Moi vaan teillekin. La oharmalli. Mä haipallerem aita haram. Neidin silmät ovat kuin tuhat timantteja. Okei. Kumpi teistä nyt onkaan sitten se Sheikki Ali Hassan, jonka mä oon tavannut netissä? Mä en ole mitään kaksoispelejä teidän kanssa pelaa. Minähän olen vain tulkki. Ali Hassan haluaa suudella kättä. Näin. No se olikin vasta imelää. Kuusi kamelia suudelmasta suulenne. Anteeksi hirveästi, tulkkini on ääliä. Tarkoituksella oli lyödä teitä. Halusin vain suudella teitä kiihkeästi näin. Te olette molemmat ihan sekasin! Mä lähden nyt! Sata kamelia lemmennystä kanssanne. Tässä on sulle 1000 kamelia. Larua ammanna ja ada harba. Kehruma aruka bam u y arba hal. Aza Allah. Allahu akbar. Herra, sinulle on ollut seksineitä kasseja, niin jos nyt vielä illalla toimivat, uhraa 1000 kamelia. Allahu akbar. Ja tulkki nyt. Tulkki lopettaa tulkkaamisen tai uhraa perheennekin leijonille. Allahu akbar. Näin paljon rahaa, niin
Tää tuoksuu hyvältä. Haistele vaikka. Mä en kyllä nyt oikein ymmärrä. Mitä ei tässä mitään tarvitse ymmärtää? Nyt on vitsi. Pätäkkää! Pätäkkää! No okei. Eikä porukalla puhuta, mitä kaikkea siistiä tullaan tekemään. Mut tuolla! Sä meet sit sanoo pankkisedälle, että me tehdään yritysesittelyvideoita ja kaikkea muuta shaipaa. Mä en halua olla semmossa messissä. Mitä sä nyt oikein selität? Pakkaa mun oli niitä koijata, että ne antoi meille lainaa. No mikset vaan suoraan sanonut, että me tehdään sketsisarja ja me mennään Hollywoodiin. Just. No ihan varmasti olisi toiminut. A. Jos ne ei usko mitä sä teet. B. Ne ei anna sulle lainaa. Ja C. Luuleeko sä oikeesti, että sä voit marssia pankkiin ja sanoa, että susta tulee seuraava spedepasaani Suomeen ja sä oot 2 vuoden päästä Hollywoodissa? Ei se toimi niin. Sun pitää selittää niille, että sulla on semmonen firma, mikä tekee jotain, mikä on niinku ymmärrettävää, että kuka tahansa pystyy sitä tekemään. Ja sit pankki on silleen, okei, tää kuulostaa loogiselta. Ja sit ne lainaa sulle niinku ne rahat, koska ne saa ite niistä sitten niitä verotuloja, eli korkoa. Ja sitten se tarkoittaa sitä, että pankki tienaa. Silleen se systeemi toimii. En muuta ole sitä saatu. No okei. No mut hei, tommonen 50 G's, se on vähän niinku juomarahaa ja Hollywoodissa. Maksaa takaisin ennen kuin näin. No nimenomaan, sitä mäkin ajattelin. Tässä ei oo mitään taloudellista riskiä. No joo. Mut mä vois ottaa nää. Ja miten niin? Ota sä nää. Ja lähet etsi sun ridiculous womanin. No mitä sä sitten teet noilla masseilla? No kato he. Mä oon tuottaja. Nää massijutut on vähän niinku mun. Mun pitää hoitaa kato työryhmä, kuvaa ja kaikki hoitaa kaikki asiat. Mut se ridiculous woman, se on vähän niinku ohjeen juttu, eli sun. Niin käy nyt hoitaa sen. Joo. Mä hoitelen kaikki naisjutut. Joo. Sais mä oikeesti tulla nää molemmat? Joo, noniin. Mut mulla voisit mennä vähän myöhempään, että se on aika paljon. No ei, siinä mitään. Rock and roll. Taksi! Muistatko mitä kävi viime kerralla, kun Janne sai massia? No sen voit tsekata B2-elokuvasta DVD:ltä. Aika low profile meiningillähän se silloinkin meni. Mutta nyt on uudet tuulet ja ei tiedä, että tuleeko uutta autoa vai pallaako ne rahat taivaan tuuliin. Mutta sen minä vaan voi sanoa, että osoitteesta www.sup.fi/biisonimafia löytyy kaikkea pikkukivoa, ekstraa sun muuta, mikä kannattaa tsekata nyt.